No, se on minä tässä, hei. Tänään tehdään makkaraperunat. Joo, eli makkaraperunat, se on aivan loistotuote ja sitä on kuulemma muutkin tehnyt ennen. Ja ajattelin tuunata sen tänään hardcookin tämmöisellä viskipippuri kastikkeella. Lähdetään kokeilemaan, miten se toimii. Lähdetään liikenteeseen lisukkeista ja sipuleista. Ei mitään, nappastaa sipulit pois tuolta sukkahousuista ja nyppästää nupit irti ja kuoritaan se. Ja tarkoitushan on vaan tehdä pientä kuutioon. Siihen nyt tähdätään. Hyvä veitsi tässäkin on kaiken A ja O, että juokselin kunnon veitsi, niin kyllähän se asiansa ajaa. Ei paljon sipuli kirvelle, mutta siihenkin on kyllä, totta kai on parempi varmistua, ettei vaan pääse käymään vahinkoa, että toi pääsisi silmiin. Ai että, iso pitkä kunnon kulausti. Kyllä, ei varmasti kirvele muuten sipulisilmiä. Pistetään vaan pieneksi ja siitä perää heti toinenkin ja siirretään ne tämmöiseen siniseen kippoon. Siitähän meillä onkin vuorossa perunoita. Nämä on edellisenä päivänä jo keitetty noin vartin verran. Suhteellisen kovia vielä, mutta kuitenkin ettei ole ihan raakoja. Niin ei tarvitse sitten muuta kuin lämmitys tuolla pannulla. Ja näistähän vedetään kanssa kuutioiksi, niin ensin puoliksi ja sitten halki ja vielä kerran toiseen suuntaan. Niin kas kummaan niistä tulee kuutioita. Tehdään koko satsi ja pistetään kuppiin odottamaan. Sittenhän päästään tänne pihalle ja hiiligrillin kimppuun. Mulla onkin tää sopiva lämpö ja siihen vedetään Luikin raakamakkaroita. Nämä on mukavat. Nämä on tämmöisiä suhteellisen mausteisia. Mä siitä tykkään, niissä on oikeasti hyvä maku ja rakenne on aivan erilainen kuin tommosessa jauhomakkarassa. Nämä on mun mielestä mukavia käyttää. Ainut on vaan, että nämä tietysti vaatii vähän aikaa. Että 20 minuuttia pitää olla, että nämä on kypsiä. Mutta eihän siinä. Meillähän on tietysti aikaa tässä. Vaikka kuinka paljon ja sitähän voidaan tasapainottaa itse tekemällä sahdilla. Ai että, mikä sen parempi alkukesän juoma kuin itse tehty sahti? Kyllä. Ei tälle voi muuta kuin ottaa toisen hörpyn ja näyttää isoa peukkua. Kyllä, näin se menee. Antaa makkaroitten olla siinä rauhaksi kannen alla. Sitten ei muuta kuin wokkipannulle ja pistetään sinne pikkainen voi sulamaan ja siitähän tulee oikein mukavaa makua meille. Et lykkästään noin perunat siihen, mitä me äsken silputtiin, niin tonne pannulle paistumaan. Lähdetään siitä liikenteeseen. Siellähän on sopiva määrä ja sinne vaan. Ja ne saa ehkä aika kovallakin lämmöllä jopa olla. Saa väriä sinne pintaan. Makkarathan meillä toinen puoli on jo paistettu ja paistellaan vielä toinenkin puoli ihan rauhassa kypsäksi asti. Joo, perunat täällä on hetken aikaa ollut, niin lykkästään siihen reipas suolapintaa ja sitten mä oon mausteena tykännyt takomaustetta käyttää. Mä en grillausmaustetta oikein tykkää. Se on vähän erilainen, mutta takomauste, niin se toimii kyllä niin kuin aivan kaiken kanssa. Tähän se sopii varsinkin tosi hyvin. Ei muuta kuin sekaisin, niin mausteet tasaantuu siitä. Joo, täällähän meidän makkarat rupeaa olemaan jo oikein nätin näköisiä. Kattokaa nyt, kuin nätti pinta tulee hiilirillillä
ei voi kuin olla tyytyväinen. Ja nostellaan ne tonne pailapannulle ja pistetään saksilla pieniksi tommosiksi sopiviksi annospaloiksi. On valmiina oikein kokosta. Ei tarvitse sitten enää lautaseen ruveta miettimään, että millä saadaan pienemmäksi. No, sit mä en tiedä mikä mun kameraan iski. Rupes voplaamaan ihan helvetisti. Ei anneta sen nyt hirveästi häiritä. Voita. Ja sen jälkeen sinne lyödään pari kananmunaa paistumaan, että saadaan annoksen päälle siitä mukava lisää. Ei saatana tätä videoa, kun tää tärisee. No, muuta kuin paistamisen jälkeen niin lähdetään kasailemaan annosta. Joo, ei muuta kuin lähdetään kasailemaan tämmöiselle perinteiselle grillilautaselle. Perunat ja makkarat siihen ja lisätään siihen tää täydellisesti paistettu kananmuna, jossa on keltuainen vielä löysä keskeltä. Ja tässähän on näitä omia pikkelöityjä jalapeenoja viime kesältä. Nämä antaa mukavan pienen potkun tähän settiin. Sekä maustekurkkuja. Niissä on myös mukava etikkainen maku tähän. Pitäähän saada vähän semmoista erilaista tekstuuria myös tähän settiin. Ja sitten meillä oli täällä sinisessä kipossa raakaa keltasipulia, niin ripotellaan sitä jonkin verran päälle. Ei tietysti liikaa, koska siinähän on aika voimakas maku, ettei nyt peitä kaikkeensa allensa. Sitten ehkä meni vähän pikkasen ylitteen, mutta parmesaani ja vedetään se reipas kerros tohon kananmunan päälle. On ehkä vähän turha, mutta no, ei se mitään. Hyvää makuahan tässä haetaan. Sitten pikkunen ranskan kerma vähän tasapainottamaan noita maustekurkkuja. Se vähän sitä happoa leikkaa siitä mukavasti tuo rasvainen kastike. Ja tietysti kaikkihan me voidellaan kapteenin kastikkeiden viskipippuri soossilla by hardcocki. Tää toimii sinapin, hieman kuin sinapin tapaa, mutta hieman miedompi ja aivan loistava maku kyllä, mitä tässä aikaisemmin maistelin. Tällä kyllä päästään eteenpäin, mutta ei muuta kuin maistellaan ja katsotaan, mitä tuli tehtyä. Ja kyllä, onhan tää nyt hemmetin hyvää. Mukavasti mausteinen makkara, grillaus, mausteinen peruna ja kananmuna ja jalapeenoista pieni potku. Ja kyllähän toi viskipippuri kastike, kyllähän se nyt vaan sopii tähän. Ei siitä niinku mihinkä pääse. Aivan täydellistä. Että kyllä mä tän lähtisin arvioimaan ihan täydellä 5 tähdellä. Eihän siitä, kyllä tämä 5 tähden arvoinen suoritus kyllä oli. Että täytyy pistää kyllä jatkoa tuo kastikeet. Käykää ihmeessä maistamassa. Ei ole kyllä mikään maksettu mainos, mutta hyväähän tää on. Ai että, ei mitään. Kiitoksia katsomisesta.